Kokeilla. Vittu kun täällä on tätä Sakara. Sakara on tossa. Tossa on tuo Ne tralli. tulee sun takana, tulee kaikki. Varo, heillä tulee jo. Älä mene sinne. Aina on tää. Ai vittu, on tulos. Ai ne on mitään tuolla. Siinä trallissa on hunteri päin. Varo katsoa vitu stuniin. Mut mä oon tossa. Lennän selkää. Mä vedän ulti myös. No Hyvin osu 4 ainakin. Nyt kyllä kaikki kaatui tästä. Liiming, missä on liiming? Box. Ei siitä kämppi vielä saita ilmasta. Tai bossi. Joo. Bossi. Välillä hän saa pistä mun Toi buffiin. oli aika vitun Sanokko kauan. se... Muntteri... Se on rattumainen se panda vetää sen kuusti, niin vedää samaan aikaan ulti se. Sun 4 äänistä. Ai. Nyt ei vaan muuta sanoa kuin että get fucking wrecked. Hei, siinä on matskuu taas YouTubeen. Kyllä.